Marko Matikainen ja Riike Heimonen muun muassa, ja nyt se on sitten Juupajärvellä käytössä. Ja Joonas on myös näitä kuljettajia, jotka on cross-country puolelta tullut ja sitten lähdetään matkaan. Kärkeä Lehtonen seuraa ja nyt nähdään sitten Roinisen ensitestit radalla. Kato, Lehtonen lähtee heti haastamaan. Kyllä Koputtelee siellä, pyytää pikkusen lisää. Lehtonen oli hyvässä vauhdissa Hyvinkäällä, mutta hänellähän tuli tekniikkamurheita, meni raidettaanko poikki ja sitten mikä se toinen vika oli siinä, että hänkään ei saanut oikeastaan yhden lähdön onnistumaan siellä, mutta vauhti oli kyllä kohdallaan siihen asti Lehtosella. Toista lähtöä en muista, mutta se yksi oli tosiaan, kun rengas oli vähän muistaakseni huonossa asennossa, eikö se näin ollut? Joo, kyllä. Se johtuu sitten siitä, mutta... Rami ainakin itse aamulla sanoi tossa, että vähän nyt tuntui paremmalta auto vielä kuin Hyvinkäällä, kun ajoivat testejä tuossa viime viikolla täällä. Ensimmäinen kierros menee Juupajärven nimiin. Rami Lehtonen käy ajamassa lisälenkiin ja hyvinhän tuo näyttää tuo Roinisen laite pelittävän, ei hullumpaa. Joo, kyllä se Roininen vauhdissa mukana pysyy ja vähän huomaa semmoista pientä levottomuutta, mutta Roinisen Jykäkin on niin paljon ajanut, että paikkaa sitten vähän hanskalla sitä. Levottomuutta kuljettajasta vai autossa? Niin, kumpaa nyt liian onkaan, mutta hyvinhän se näyttää toimivan. Kyllä varmasti nähdään Jykä taistelemassa vielä tuolla semifinaalipaikoista, kun päästään kautta vähän eteenpäin. Joo, sitä meinasinkin, että ihan kiva saada taas vähän uutta kalustoa. Autokirjohan on kyllä tässä autocrossin luokassa, se on mittava. Täällä on pikkusen on uudempaa MR2 ja radalle on pian tulossa tuolta erittäin nopeaa Escorttia ja erittäin nopeaa Fiatia ja on siellä sitä sun tätä. Että on kyllä mielenkiintoista, todella mielenkiintoista ja joka vuosi putkahtaa aina muutamia uusia ja vähän erilaisiakin ajokkeja sitten tänne. Solas tulee kyllä hyvin kardanevetoisella Escortilla, siellä Duratec laulaa. Ajautuu kyllä ulos siinä hieman, Saari on saanut etupuskurin taas kasaan. Juupajärvi kärkeen, Oinonen menee siihen kakkospaikalle. Joo, tää on kyllä sellainen tää ensimmäinen kaare, että nyt kun sinne on vielä tullut enemmän tulee koko ajan ottaa pehmeätä hiekkaa. Jos meet pois tosta ihanen linjalta, menee sija, menee toinen, me voi mennä 2-3kin saman tien siinä, että siinä pitää mennä niin kieli keskellä sutta ja yrittää hakea toi optimi ajolinja, toi sisälinja, puhdas linja, niin kuin olette huomanneet, sen takia tuolla lähdössäkin tuossa nähdään vähän ahistelua. Solas ja Jet kävi lisälenkin suorittamassa ja Solas lähtee nyt tiukasti sitten jahtaamaan kärkikolmikkoa tuolla. Ja hyvä vauhti Solaksella tuntuisi olevan päällä. Hän on ajanut rallycrossia ennenkin myös KRC-luokassa ja SRC tässä autocrossissa ja vähän oli taukoa tuossa välillä. Penkittäjä Guru tuolta Nummelan suunnalta. Joonas Juupajärvi ykköspaikalla. Joonas, joka on muuten maestro myös mailla kädessä ja reikäpallon kanssa. Eli kaveri osaa sekä säpää, osaa laulaa, osaa soittaa ja osaa myös ratsastaa hevosella esteitä ynnä muuta. Eli on kyllä monipuolinen, taitava nuori mies kyseessä. Janne Jert on siellä sitten lada VFTS:llään. Autocrossin nopein lada on sitten alla. Näin on ilmoitettu. Joo, ja Janne lada joka vuosi tullut nopeammaksi ja nopeammaksi. Kyllä. Siellä on Seppo Kallonen Power ollut taas vauhdissa. Hei, katsotaan. Juupajärvi on nyt lisälenkillä ja Solas tulee tuota rataa pitkin. Nyt nähdään, että tullaan aika 1-1 tohon. Eikö Solas kärkeen? Juupajärvi ei. Sieltä Solas vetää tylysti Powerinen. Pystyy Joonasella viimeistä kahdesta ottamaan. Ei pysty. Solas ottaa naapurivoiton. Vähän pistäisin Roposet likoa Lehtosen puolesta.
Solas lähtee hyvin. Lehtonen jäi pikkusen pussiin siihen taakse. Solas kärkeen. Nyt Lehtonen Juupajärvi ottaa tiukasti siellä niin yhteen. Tekee tilaa väkisin. Ei siinä auttanut muu. Siinä oli Juupajärvi toisella puolella ja Rautakainen toisella puolella. Rauta oli molemmin puolin ja sieltä vaan välistä oli. Se oli pakko mennä tai sitten luovuttaa, heiluttaa valkoista lippua. Ei heitetty pyyhettä kehää, vaan pidettiin jalka suorana. Ai Joonas Juupajärvellä. Voi, se tekee Mäkiset ja se on homma sitten siinä. Konepeli, etupelli pystys. Kyllä. Peltti pystyy tuolla takasuoralla ja ei paljon auta sitten ajella tuolla autolla. Ei näy kuin valkoista. Joonas ajelee hissun kissun sieltä ja joutuu mennä sitten tuolla ratavarikolle. Se oli kyllä nyt siellä. Se oli epäonnea tuuli. Mikä sen on? Niin, Solas Lehtonen on nyt tuo järjestys ja sieltä menee